Miksi ammut minua, kun minä autoin minua? Miksi ammuit minua, kun mä autoin sinua? Älä ammu minua! Mahto tulla nautoja. Jos tästä selviät, minä kyllä lähdetään ihan henkilökohtaisesti munaa kuvaa. Vedä niitä minejä. Onko se on ihan lovi? Mitä sä naurat? Vedä niitä minejä. Toinen ja hädässä yksi tulevan viisotelen Kärrää yksin koko tiimi. Kova, teet 9 maakin. Ok. En vittele enää ikinä sulle, herra. Ok! Munakuva, lähetä se munakuva! No vittu!